Kato ihan vähän tästä näin, että onko vieressä spawni. No. Viimeksi oli niin monta kertaa. Semmonen ylläri tappelu tähän alkuun. Mä olen jo kuumottelevää. Viton miners. Oliko mitä, onko siinä launchidettiä vielä siellä eventillä? Ei oo, mut mä haluan sanoa, että se on joku tyyli 16 päivä tätä kuuta. Niinku mäkin luulisin, että kyllä se ennen joulua tulee. Koska ennen joulua tulee toi yksi niistä vanhoista mapeista takas. Niin tuntuu jotenkin niinku loogiselta, että ne olisi niinku stäkättynä siihen, ja ne tekee just uuteen mappiin sitä sirkusta. Joo joo, ja ihmisillä tekosyy ostaa enemmän hunttikamaa, kun tulee joulua. Yeah. Joo. Muistaakseni vaan luin jostain Redditistä, että se oli niinku 16 tai 18 päivä, kun tulee se mappi. Onneksi, joo. Okei. Okay. Dolce. Mä oon kyllä valmis kuolemaan. Se. Aina valmiina. Always ready, always afraid. Never ever afraid. Ovi auki. Jep. Tuolla toisessa talossa näkyy ylhään. Joku jäi? Joo. Mihin se jäi? Jääkö se tohon jotain pingin pois? Joo. Just siihen. Mä en tiedä mitä sä koitti ton Flaren kanssa. Semmonen eeppinen juttu. Eetto. Musta tuntuu, että sen kaveri on tossa yläkerrassa. Mä yritin apua, joo se näkyy. Joo, se oli, yksi oli ainakin yläkerrassa silloin kun mä näin. Sivust. Ja. Joo, sivust tuolta noin, tuolta noin. En tiedä oliko se meihin päin vai mitä, mut. Ne ei, se oli toinen tiimi. Joku kuoli siellä. Ha! Nice. Se nekrotti just oikeassa aikaa. Mä heilun myös.
Kelen porraat no. Tehä vähän paskaa sinne. Kun se tiina on. Paljonko paskaa heille sinne? Mä haluan käydä tsekkaa noit tyyppejä täältä. Joo, ne on varmaan puskenut jotain. Fuck, ohi! Sä ehkä ylös. Ylö ihan varmaan. Ei, mä taisin osu koko taas ohi. Tuo. Joo. Ei vittu, elää vaan. Nakka tota yskiä, yskälääkettä sinne. Ei oo chokki, mulla on... Vittu. Ulkona? Tuu. Ei osu. Nice. That's the sparks, bro. Käykö blokkaa bodyshotia sinne nopeasti? Ei ollut siellä. Ei, mä luulen, että se oli... Saattaa olla vika. Eikö siellä sisällä mukaan ollut vielä yksi? Mun mielestä täällä on kaksi polta. Ei. Misä? Mut siellä on vielä pihalla. Siellä on vielä yksi tiimi. Kokonainenko? Joo. Kind of hoping, että olisi mennä sattua. Jossain eastis, north eastis. 25 metriä oli siitä, minne jalat osa, minne mun jalat osittaa. Joo. Joo. Varmaan ton takaa. Tehdäänkö snatchat tuossa toi bounty? Nup! Ei vittu. Ne coming man! Tulkoot vaan, saatana. Nyt mä kuolen johonkin vitun trappiin. Kattokaa. It's good man, you got this. Muista, hartiat rentolla. Ei siellä sisällä oo mitään muuta kuin mun piikkei ihan vittu. Ihan vittuusti. Ei täällä mennä tuon meleen kanssa. Sun pitää vaan syödä ne. Vaikka mä en. Shhh. Tosin ulkopuolella. Hii vittu, siinä oli ikkuna. Näkikö se? Ei näy. Näki. Mä oon katto poispäin. Piikkilanka, saatana! Oi! Eikö sulla ole rahaa pulaa? Sä voit yrittää juostakin kyllä, jos sä haluat. En mä mun kaveri voi jättää. Ei vittu! Varo, siinä on ansaa alapuolella. Jaa, fuck. Siinä ne ansattu. En mä tiedä, tää on kyllä ihan vitun soosinen tää tilanne. Jos me mennään vähän johonkin kuulemaan, vaan vittu mä pelästyn. Vittu mä sä vähän tohon nukkeella. Joo, tää on tämmönen. Mennään rottaille tänne kulmaan hetkeksi aikaa, bro. Ja tuolla huomioon, että tietää missä mä jät. Ei kun niin joo, vittu se vittu ei ole sille nostaa sitä bounty, vittu. Mä tietää missä on sut. Yes, now we breathe for 1 minute and then continue. Okay. Ihan joku olisi kuollu. Voi vittu, onks toi squadi kokonaan jalossa? Se on joo, se on vaan se yksi squadi. Nyt me tehdään ihan vittu kill 3 dudes. Fuck! Ei nää. Ei ne tiedä. Okei, siellä on fightti. Voisikohan yksi vai ykkönen sitten? Vittu, tosta ei voinu yksi mennä kunnon. Ei kun siinä se fucking underpassi. Fuck. Nyt jos joko koirat tai kärpäset tulee, niin mä huudan. Ne on siellä talojen takana tai sisällä. Nyt ehkä pystyis. Jos menee hiljaa. Joo. Imagine, jos olis ressikrossi nyt vittu. Yök, miten aukeeta. Älä, siellä oli joku. Do it. Nyt ne kääntyy tänne päin. Ei käänny. Are huge!
Ne oli ainakin kaks mä näin tuolla just jossain. Varmaan kaikki itseasiassa. Ne fightaa sillan alla. Paljon ammoi tähän. Mulla on ammuboksi. Ota tosta. Ota katosta ammoja. Loppu. En vielä, mulla on nyt ihan hyvin. Nyt on lähellä, northwesti. Joo. Ne varmaan kuulee ne kannat. Niitä on vieläkin kolme pystyssä. Meni ylös. Varmaan vaan beittas silloin. Melkein tuntuu se. What the? Puoli. Nice. Kaks vielä. Ei oo enää noin. Saitti. Onks se yksi ja sisällä vai? Oh. Tiedätkö se sit? Nice. Fuck, oliks se melkein? Nyt kuolee ehkä. Siellä ulko. Osuin. Kuoli, joo, ulko. Kaks dead. Pusketaanko? Joo, pusk. Mä pusken ainakin 100 punttia. Ylhäällä, okei, okay, joo. Okay. Se on zombi. Lead off. Oli pakko tappaa. Ota darksaiti. Ei kuolla. Kuol. Kaikki kuol. Noniin. Clear on. Fuck yeah, oh boys. Vittu, toi oli vuosisadan klutsi. Holy shit, bro. What the fuck? Ai. Me ei jätetä ystäviä. That was crazy. Okei, okay, I like the sparks pistol, BTV. Se on se, että sä osut senkaan kerran, niin sit se on guaranteed melkein tappo. Yks, kaks, täällä on kolmas. Siellä ylhäällä oli kaksi, jota se alhaalla jo tää näin. Ja sit varmaan ulkonakin oli aika paljon kehoja. Joo. Mä näin, että se yksi juoksi. Tossa on muuten Moshin se puolikas. Joo, täällä on yksi. Banger. Jep. Sitten... I'm sorry, täällä jätkällä oli kaksi tuommoista Bornheimia. Mitä vittua. Jep. Siis noit Bornheimia ei vissi pysty fucking duel wheelilla. Siinä piti kahdessa eri slotissa. Joo. Jep. Mitä vittu? Hot swap. I guess, vittu. Pitäisikö ottaa se Mosini tän Sparksin sijaan? Fuck. Oliks mun mielestä tilaa, eikö niin joo, mulla ei vissi ollu sitä mitään paskaa. Täällä ulkoakin oli ainakin yks keho joo. Täällä taitaa vielä olla World Bossikin klearaama. Aa joo, varmaan joo. No periaatteessa Benjamin on ainut, joka sen pystyy näkemään, koska me ollaan kuoltu. Niin on. Jos se siis olisi jostain. Musta se örisee silti. Tai mulla äsken erähti. Mulla on niinku northwest west. Eli? Se on tunne platan päällä mahdollisesti. Joo. Oliko sä mun sisällä mitään kehoja, tiedetään? Se main talous. On siellä se yksin ikkunalla. Aika varmasti. Okei. Okay. Ei se nyt oo niin tärkeä. Saanu jo kaikki muut niin. Ai niin se, niin joo. Se mikä kuoli ihan ekana. Niin se kaveri just. Niin, ihan sama. Vittu, ei tässä bovis on mitään droppia. Vähemmän droppia kuin jossain vitu Mosinissa on. No tuntuu siltä. Älä! Ei vittu. Mihin sä kuolit? Zombi. Yks palkki gamerina. Bleedi. Ja sit tosi hiilaa täyttää bleedia pois ja kaks zombia juoksi puskasta päälle. Oh man. Mhm. It's one of these games. Ups, niin piti varmaan ressata kippuleet. En tehnyt mitään. Tyh.
katsoa siitä vähän elämää. Vado koiri. Fuck. Onko siinä monta? En mä nähnyt, kun kaksi oli vissiin. Kolme. Bro, you fucked up. I missed. No. Okei. Okay. Mä en ikinä usu koiriin. Mä en tiedä mitä se on siinä niissä. Ei. Onks lis... Oi... Mitä vittu se torjui kypärällä meikä bouse? Ei vittu. Kunnon junkernaut. Oh man. We are coming. Ei se. Mitä? Ja hakee vähän lisää räjähteitä. Joo, mulla on yksi tiki and that's it. No se pitäis tappaa ton. Motsi. Ja tietenkin tuota OGilla on hänen crossi, mikä tekee ihan vitustelemaan siihen. Joo. Ei mun muistakseni semmoseksi mukaan. Not like this. Älä nyt taas kuole, bro. Loppu stamina! I might actually do it. Loppu stamina ihan loppu. I'm gonna do it. Tuotta ahistaa. Hei, OG, tuu tänne. Oh my god, se tulee lisää. Oh, you have to stop! Ei vittu. Älä vaan, vittu, se melkein tippu. Ei oo mitään, niin sit on vaan kauhua, kun... Stop! That moment when normal zombie fucking fear holds it. That's less normal. Pitää ottaa tän ammo. Overkill. Jätkä ei halua, että se pääsee sieltä pois. Huhhuh. Yo. Ei vittu, jätkä lämäytti mun vitun chokingon. Kehtaat. Täällä on dogshit gaming. Tosa te bodsia. Olet zombeille tän. Mä en oikein enää nosta bossia muodossa tästä. Kaikki muut poppaa vittu. Mikä vittu toi jo? Mikä se kuoli? Eiku jää enää. Mikä toi on? Se on world bossi. Joo, toi on yks world boss. Oh nice! Remedy. Eikö se oo sama setti kuin Rocho vissiin? Kind of yeah. Nyt vaan punaisempi. Vihasempi. Paitsi että Rotchovista saa nykyisin 2 poundia. Joo. Ai jaa. Aikas okay. Sehän actually... on vissi ärsyttävämpi niin juu. On. Ja se ei tiputa mitään tollasta treittiin. Joo, no I guess that makes sense, jos toi toppa garantii tommonen OP treiti aina. Mistä asti Rotch... Siis tosi hyvä muutos. Rotchovin piti tiputtaa koko viime eventin, mut siellä oli bugi, et se ei tiputtanut. Mut nyt eventin jälkeen nyt se on fiksattu. Yes, hunt moment. Okay. Yes. Ja sit se on vähän paha, kun huntin devil on se... jokaisessa eventissä se, että jos eventin aikana tulee joku bugi, niin ne ei korjaa sitä eventin aikana. Yeah. Seuraava major patch vasta. Jep. Of course, fucking I hate devs, you know. Voi sitä aikaa, kun oli se treitti, että liekki hiilas sua. That sounds epic. Oho, se olikin tommonen. That sound fucking feels epic. Joo, se oli kun vihollinen heitti molotovin, niin sä menet vaan istumaan kyykkyyn siihen liekkeen. Kiitti kun hiilaat.